Hyvä Jaakko! Menee. Helpolta näyttää. Ees. Siellä meni päivän mestari shortseissa. Vasta ennustus tehdään loppuverkkaa ja spekuloidaan päivän juoksua. Niin kuin näkyy, niin jäinen on ja nastakeli. Varmaan sulla kävi nastat, joo. Joo. Sarvat oli sulla ja mulla, mutta vitosen sai tyytyä. Juoksijan polvi kesti ihan kohtalaisen hyvin. Nyt verryttelyssä voi kyllä alkaa jo tuntumaan. Katsotaan, tuota tulee. Onko Antti Hyttinen ja kuka sen edellä on? Se on tää, mikä tän kaverin nimi on? Tietää, en tiedä. Tää on mä tutun näköinen. Siitä tullaan kakkos ja kolmas sieltä. Hyvä. Kata kiinni vaan Antti, ohi menee. Hyvä. Se on tää nuori poika. Mä oon tietysti nähnyt sit hallilla toi suunnistaja. Joo, Helsingin suunnistaja. Niin Lakasen Jani valmentaa sitä. Katsota, sisuntuko Antti tuosta yhtään ja lähtikö vielä yrittää. Jonathan Kilpilä tulee tuolta. Otetaan tää vielä ja sitten filminaha poikki. Hyvä Jonathan! Viimeinen kilometri, yksi tuska vielä, niin sitten helpottaa. Hyvä. Sinne meni. Se tulee vielä tulee. Aleksi Ruokamo tulee tuolta noin. Hyvä Aleksi! Runtta, viimeinen mäki. 3 minuuttia. Joo, helposti menee. Sitten tulee vielä tuore isä. Aleksi Niemelä. Kuukausi sitten isäksi tullut. Ja täällä jaksaa painaa. Hyvä. Leipomon mäki menee tonne ja sitten loppuu siihen, mutta me lopetetaan.